Ei mua varmaan kauheasti jännitä, kun mä oon mä oon esiintynyt sille aika paljon. Ja sit kun mä oon opetellut ton biisin niin hyvin, niin ei mua varmaan jännitä sitten. No se olisi kiva, kun sais olla laulaja. Sais laulaa paljon. En mä tiedä, se on vaan jotenkin tullut, en mä oon missään laulutunneilla käynyt. Kyllä Emma-Lotassa on kanttia. Sä olit valinnut aika vaikean laulun ja siinä oli, kaikki äänet ei ollut ihan puhtaita, mutta sä oot synnynnäinen esiintyjä. Ja loppua kohden lähti hienosti liitämään, kun sieltä löytyi pienistä keuhkoista vielä lisää potkua. Ja sen lisäksi sä oot sulonen kuin pieni marsipaani porsas, että ilo katsoa. Paino oli sillä marsipaanilla. Mä oon aika pitkälti samaa mieltä kuin toi Koivusalo tossa, että sä varmaan itsekin tiedät, että joissain kohdissa varmaan jännittämisen takia meni vähän niin kuin sivuun, kun tuntui, että ei oikein happi pysty riittämään joka paikkaa. Mutta koska sä et ole vielä 20, niin mä luulen, että susta tulee vielä maailmanvalloittaja, mutta ei ehkä vielä tänään. Sulla on ikäiseksi ihan ihmeellinen äänimateriaali, mutta sä oot valinnut 2 niin vaikeaa laulua. Ja sä teit itsellesi vähän hallaa niillä lauluvalinnoilla. Mutta sitten tärkein asia, mikä mä ekalla kerralla pikkasen näin, ja mä näistä vähän lisää vielä. Sun silmissä se on tähtisumua. Ja se on esiintyjälle tärkeä asia. Jos sä nyt treenaat vielä lisää, sä voit saavuttaa vaikka mitä.